Lauhanvuori ja Hämeenkangas lähialueineen kätkevät ainutlaatuisia geologisia tarinoita planeettamme historiasta. Nykyisen maiseman syntytarina vie meidät seikkailulle lähes 2000 miljoonan vuoden päähän ja takaisin. Maapallo toimii näyttämönä ja luonnonvoimat ohjailevat tapahtumia. Hellän jääkauden vaikutus maaperään. Suomessa on viimeisen 800 000 vuoden aikana ollut useita jääkausia. Mannerjäätiköt ovat toistuvasti peittäneet maatamme ja samalla kuluttaneet sitä. Viime jääkauden jäätiköt höyläsivät maanpinnasta keskimäärin 8 metriä pois. Kulutus ei kuitenkaan ollut tasaista ja eräät alueet säästyivät kulutukselta lähes täysin. Lauhanvuoren ympäristö on yksi näistä alueista. Mannerjäätikön virtaus on voimakkainta jäätikkökielekkeissä. Niiden väliin jäävillä alueilla virtaus on heikompaa tai sitä ei ole lainkaan. Näitä seutuja kutsutaan passiivisen jään alueiksi. Virtauskielekkeissä jäätikön pohja sulaa paineen vaikutuksesta. Vesi toimii voiteluaineen tavoin ja edistää jään virtausta. Paineen hellittäessä vesi jäätyy uudelleen ja irrottaa mukaansa kiviä ja maata. Passiivisen jään alueilla jäätikkö makaa paikoillaan pohjaan asti jäätyneenä. Jääkilpi suojaa alla olevaa maaperää ja kalliota kulutukselta. Jääkausi on näillä alueilla kylmä, mutta hellä. Lauhanvuori sijaitsee passiivisen jään alueen keskellä. Se on ollut suojassa mannerjäätikön kulutukselta jo usean jääkauden ajan, sillä virtauskielekkeet ovat useimmiten kiertäneet sen. Tämän vuoksi alueella on säilynyt runsaasti vanhoja maakerroksia, jopa ajalta ennen jääkausiaikaa. Enimmillään alueen maaperä on liki 100 metrin paksuinen. Siinä voi olla päällekkäin useiden jääkausien kasaamia hiekka-, sora- ja moreenikerroksia.